Moikka moi, Kurkkalan luukku numero 17. Ja aletaan kynttilästä. Sieltä tuli Bartelitten tuoksusarja Talvimarjat. Dermoselin kalenterista Huulikiilto. Sitten T-kalenterista Tiikerin päiväuni. Ja Bodyshopin kalenterista ihan täysikokoinen 200 millin mansikka vartalokuorinta. Ja täällä näkyykin näitä semeniä täällä kivasti joukossa. Ja tää oli tosi kiva yllätys. Luukko näytti tosi pieneltä, mutta tossa kun on tuota syvyyttä, niin kyllä sinne tämmönen ihan mukavasti sopi. Ja tosi kiva yllätys. Ja semmoiset oli luukussa 17.